No niin, soitetaanpa nyt siihen Jussi Niinistön numeroon. Halo? Haloja? Onko puhelimessa halo? Haloja? Haloja, onko Jussi Niinistö puhelimessa? Löi luurin korvaa. Soitetaanpa uudestaan. Jussi Niinistö. Koskenkorvan Pekka, hei. No hei. Soittelen semmosesta asiasta, että kun haluaisin tietää tosta, että mitä tapahtui tuolla Sellon kirjastossa tuossa niinku 21. ja 22. päivä 7. Että Kuule, sä soitit nyt puolustusministerille ja ainoastaan Suomessa näin voi tapahtua, että myös ministeri vastaa, mutta en kuule osaa kertoa sulle, että mitä Sellossa on tapahtunut. Se on kuule ihan itse sinne soittaa. Ei kato, kun siellä on... Niin ministerin asioita eihän. No on tämä ministeriasioita, koska siellä on jaettu Afganistanin passeja, eli siellä on ollut niinku toi väliaikainen Afganistanin suurlähetystö niinku julkisessa kirjastossa. Joo, kuule, en ole kuullut asiasta, ja jos näin on ollut, niin sitten se on todennäköisesti sitten sisäministeriön asia tai ulkoministeriön asia, mutta puolustusministeriön asia se joka tapauksessa ei ole. Mutta sinä oot kato kun Soini on kesälomalla, niin sinä oot toinen sijainen. Okei. Vastasi puhelimeen ja yritti kusettaa, että niin, puolustusministeri Jussi Niinistö vastasi puhelimeen ja pakoili. Hän on ainoa ministeri, joka on lomalla, ei kun palannut lomalta nyt. Eli nyt pitää lähteä etsiin tätä äijää, että todellakin. Ai siellä? Heke on siellä. Joo, ei kun mä joo, siellä on Heke. Joo, terve. Terve. Tosiaan tässä. Joo, siinä on meidän miekkaripaikka nyt tällä hetkellä. Mä oon ilmoittanut jatkuvan miekkarin niin kauan kun saadaan selvitykset. Missä ne kansanedustajat nyt? Onko ne siellä pikkuparlamentissa? No, joku on sitä mieltä, että ne on jossain Sibelius-talossa, mutta ne on välillä myös ollut tuolla Finlandia-talossa. En mä tiedä nyt, missä ne on. Että Sibelius Akatemiassa. Niinkö? Niin, jossakin Sibelius. Joo. Haetaan tarkka osoite. Sibelius Akatemian konserttisali. Kato, kun mähän soitin Jussi Niinistölle, puolustusministeri Jussi Niinistölle, joku heitti numeron siinä mun aamuskriinissä. Aivan, joo. Niin se esitti niinku ainakin tietämätöntä ja niin mulla pitää saada nämä asiakirjat, mitkä mä oon tilannut. Ja nyt on tämmönen epäilys, että ne väärennetään niinku jälkikäteen. Ja sitten niin kun Että Pekka, mutta lähettäisikö samalla kävelee? Minne me mennään? Me tiedetään nyt melko varmaan missä se on. Mä muistan tuon paikan. Mä oon kuullut tuon talon takaisin. Lähdetään kävelemään. Joo, lähdetään kävelemään. Voi samalla kyllä puhua, mutta ehkä kannattaa kävellä samalla. Joo. Tässä lukee eduskunta. Eduskunnan kirjasto. Eduskunta 6. Eduskunnan... Onko siellä mitään? Eduskunnan kirjasto. Mulla on viime ajoilta vähän huonoja kokemuksia näistä kirjastoista. Olisiko sitten Niinistö semmonen lukutoukka, että se olisi kirjastossa? Pitäisikö jollakin soittaa sinne ulkoministeriöön ja kysyä, että me ei täällä sekoilla, niin
Et missä Jussi Niinistö on tällä hetkellä. Me vetää taksilla sitten sinne. Kun ei sillä ole tänään mitään hommia. Kesäaika, ei ole palavereita. Kaikki muut ministerit lomalla. Joo, mulla on sun retki. Joo, sehän on julkinen virasto. Että julkinen virasto. Siitä pitää... Vai eiku... Lähteekö se tosta? Lähti. Siellä on kohteliaat ovet. Joo. Päivää. Meillä olisi puolustusministerille asiaa. Asia on sovittu tapaaminen. No on sovittu itse asiassa, että tämä on semmoinen kiireellinen iso asia, että tämä koskettaa koko Suomen kansaa. Niin ja mistä olette? Me ollaan niinku vapaata toimittajia, freelancereita. Ei meillä mitään, ei pressikorttia tarvitse mihinkään. Tämä on julkinen virasto, niin täällä saa kuvata. Niin onko teillä sovittu aika? No Jussi Niinistöhän palasi tänään lomalta. Niin. Niin eihän se ollut pitkään lomalla, mutta kun tämä on niinku äärimmäisen kiireinen asia, niin... Onko sovittu tapaaminen? No me soitetaan hänelle, että sovitaan nyt se. No ei sitä oikein näin tehdä. No miten se tehdään? No sovittu sähköpostitse hänen sihteerin kanssa ajan tapaamiselle. Aha. No hän on kuitenkin tänään töissä, että... Saattaa olla. Niin, että varmaan sen verran aikaa ottaa vastaan. No ei ole. Häh? No ei ole. Mistä sinä tiedät? No sen verran tiedän, että ei ole. Tänne tulee ilman ajanvarauksia tänne. Tänne? Niin. No miksi tuo ovi on auki? Sisään, että mitä teillä on asiaa. Niin. Elikkä siis pitäisi olla ajanvaraus. No mistä se ajan voi varata? No, tässä on se. Sähköpostista. Niin miksei ehtisi nyt tavata tänään heti? Ei se nyt onnistu silloin. On kuitenkin varmaan niin palavereita sun muita niin päivän ohjelma niin kalenterin mukaan. Ei se nyt onnistu tänne mikään droppin. Niin, mutta nyt on kesäaika ja kaikki muut ministerit on lomalla, niin... Ja ajanvarauksen kautta. No varataan sinun kautta. No, ei, mä en ole mikään ajanvaraus. No mikä sä oot? Vahtimesta. Vahtimestari. Jaa. No, Mistä jos me soitetaan sille tai... Tai mistä löytyykö se puhelin? Ei kun- Toi sähköposti netistä. No löytyy ihan puolustusministeriön sivulta defni.fi. Joo. Sitä kautta sieltä tai sitten soittaa valtioneuvoston vaihteensa. Joo, ei kun mä soitin hänelle tänään. Hän vastasi puhelimeen. No sitten olisi varmaan tullut tieto täältä, mutta ei ole tullut. Joo. Valtioneuvoston vaihteeseen soittaa tai sitten sieltä Defminin kautta. Niin Joo, eikö hän oli vaan niinku yhdestä tärkeästä asiasta niinku... Hän hoitaa nyt sekä ulkoministerin sijaisuutta että pääministeri Sipilän sijaisuutta. joo, mutta en mä päästä tänne mitään, kun ei ole sovittu ja sitten ei ole mitään pressikorttia sun. Pressikortti. Eihän semmoisella ole mitään merkitystä, se on niinku kirjastokortti. Käytännössä. Ei ole sovittua aikaa, niin ei ole sovittu. Ihan kiitos kysymyksestä. Aa. Ja jos mennään tuohon vaikka torille ja... No mennään. Tai niin, miten se ajanvaraus olikaan? Defmin.fi sivujen kautta, että sieltä löytyy ihan sihteerin yhteystiedot suunnilta.
Joo. Sieltä sitten sovittaa ja sitten uudestaan. Turha reissu. Tultiin aika kaukaa taksiin. Hoitaa Suomen kansalaisten näkökulmasta tosi tärkeitä asiaa. Ehkä hänen koko ministerikautensa tärkeä asia. Joo. No, kerta sinun asenne on tämmönen, niin me lähdetään sitten tästä pois. No, täytyy yrittää varata se sieltä. Joo. Joo. Niin eihän Vaksi ymmärrä, että vaan tosiaan valtiorikos. Että Kyllä ne melkein tärkeimmät kysymykset oli tossa, tai mitä mä vähän luin. Mitkä kysymykset? Tai ne semmoset sanonnat täällä. Joo. Tää polttaa hermosavua. Joo, okei. No nyt tää ehkä alkas näyttää siltä, että olisiko tää lopetuksen paikka sitten. Joo. No ehkä me lopetetaan sitten tältä erää. Katsotaan joku julkinen kulkuneuvo, millä mennään kamppiistamaan. Tai ihan... No mä ainakin kävelen, ei tämä ole pitkä matka. Niin, no kävele, joo. Niin. Ja, joo. Totta kai mennään kävele, joo. Eikö mä itse ajattelin, että tää on matkaa, niin joo, kävele. Joo, kyllä minä ainakin kävelen tämän matkan. Joo. No niin, kiitos kaikille katsojille, kuulijoille, chattaajille ja tukijoille, että täällä Pekka Koskenkorva ja Hege Sippus ja tältä erää lopetetaan täällä Kasarmitorilla. Kiitos kaikille. Kiitos.